No niin, päivää taas! Aika palata vähän kiekkoon! Tähän mennessä ollaan aloitettu videot aina sillä, että ollaan katsottu vähän, mitä on tapahtunut aikaisemmin. Viimeksi kun lopetin, niin oltiin miinus 15 niissä plus-miinus hommissa. Ja pelailin vähän lisää. Ja jossakin kohtaa oli miinus 10. Nyt on miinus 24. Ei se mitään. Totta kai tämä tarkoittaa sitä, että mä oon pelannut jonkin verran. Ja nyt mä näytän koosteen, jossa näkyy kaikki mun tekemät maalit. Ja siinä oli kaikki mun tekemät maalit tänä aikana. Joka ikinen. Ajatelkaa. Hirveä maalitykki. No mutta kyllä mä vähän pelailen kuitenkin. Pistää pikkusen tämmöistä tyypillistä bondolmaista koostetta siitä, mitä oikeasti tapahtui. Näitä pari pikkupalaa sieltä sun täältä. Vähän taustamusiikkiä ja menoksi, eikö vaan? Pelailuahan se hyvin pitkälti oli. Aika pitkä aikaa siinä väisimmilläkin 3 tuntia loppujen lopulta. Ja yksi peli nousi yli kaikkeen muiden, koska minä tunnen tämän miehen hyvin pitkältä ajalta. Se on pelannut silloin jo, kun minä olen ollut nuori. Ja sekin oli varmaan silloin vähän nuorempi. Ollaan molemmat vanhoja miehiä ja ukkoja tässä jo. Kyllä. Minun suuri suosikkini, kuoleman johtotähti, Django. Ei toi Django. Tääkin anno. Ahaa. Ja odotukset, ne oli korkealla. Ne oli. Mä tiesin, että tästä, jos tää tulee huippukiekkoon, lopputulos 0-0, kumpaankaan päähän ei yhtään maalia. Ja kuinka kävi? Ja nyt te varmaan mietitte, minkä takia minä tykkään Djangosta. Kattokaa tää tilanne. Ja heti kun peli lähtee käyntiin ja vastustajan hyökkäys lähtee käyntiin, niin mitä tehdään? Saman tien omassa päässä jokainen merkkaa äijät. Selkeä puolustus. Erittäin hyvä. Tästä mä tykkään. Seuraakaan myöskin, miten tämä kiekko liikkuu ja miten äijät liikkuu puolustuspäässä. Todella hyvää, tiivistä, tarkkaa pelaamista. Erittäin hyvä. Näin sen pitää mennä. Tietty, täytyy ottaa huomioon, että aina ei ole paras päivä pelata kiekkoa ja joskus saattaa olla vähän jäinen. Ja taas toisaalta aina se joukkueen kolmas pelaaja ei pakosta ole semmoinen, joka sopii systeemiin. Useimmiten se on minä. Mutta tällä kertaa se meno oli kaiken puolin vähän jäistä itse kultakin.
kyse ei ole pelkästään siitä, että onko joukkueessa hyvät vai huonot pelaajat, vaan siitä, kenellä käy tuuri. Mutta ei tää erä ihan vihkoon mennyt. Tuli sen tää yksi onnistuminen. Tää oli mun mielestä aika hyvä. Joo, niin siinä kävi niinku vanhassa lastella osalla oleta, että turpaan tuulee ropisee, tuli Tom. aika huono peli oli se. Mutta toisaalta Kiango tuli justiin kylmiltään suoraan peliin ja suoraan jäälle. Ja taas toisaalta itse vähän liikaa laskin sen varaa, että se hanskaa. Pitäisi kuitenkin aina muistaa hoitaa itsekin sitä omaa tonttia. Ei pelkästään jättää siihen varaa, että joku toinen kyllä hoitaa. Yleensä niin ei käy. Mutta seuraava aiheeseen. Tilastot on tosiaan nyt tämmöiset, miinus 23, vähän on huono. Äkkiä laskettuna plus 73 pitäisi saada jostakin äkkiä. Toki se on täysin haskattavissa. Helppo homma, tosta noin vaan, yksi ilta vähän pelailee ja ropisee niitä. Ihan selvä kenttä. Yksi asia, mikä nostaa nyt rumaa päätään, on se, että tosiaan näitä syöttöjä, vaikka niitä tulee hyvin harvoin, niitä tulee silti suhteessa aika paljon enemmän kuin näitä maaleja. Niitä maaleja varmaan pitäisi oikeasti opetella tekemään, ja saattaa olla siihen yksi juoni. Kuinka harjoitella maalien tekoja? Tietenkin, voisi ostaa harkkahuonepalvelu, mennä harkkahuoneeseen pelaamaan, joo, siellä niin mätkyttää. Mutta siitä puuttuu se, että vaikka sä saat sen vedon uppoamaan 100 kertaa 100, tai 10 kymmenestä taitaa olla sellainen normin lukema, niin. Mutta se kupletin juoni on se, että pitää olla vähän häirintä. Ja minä ajattelin, mun täytyy löytää itselleni yksi vastaan yksi haastaja. Ja se häiritsee mun pelaamista niin paljon, että mä joudun ihan oikeasti yrittää sitä maalintekoa aina, kun pääsen paikoille. Jos pääsen paikalle. Löytyykö semmoinen mies, jota vastaan minä voin pelata yksi vastaan yksi? Tsekataan. Toistaitoisen liitto. Liity nyt kadun myöhemmin. No niin, yksi vastaa yksi ja vastassa on legendaarinen Django. Kyllä, mies lähti kun pyysin kauniisti, kauhean mukavaa. Säännöt on selkeät, 5 maalista poikki, aika loputon, tämä saattaa vielä useita tunteja. Ei vaan, jos minä osaan tehdä maaleja, enkä luultavasti pääse Djangosta ohittakaan, niin katsotaan tulisiko tästä mitään. Oho, tää aina vähän pelottaa, Django on kova jätkä. Ensimmäisenä aloitetaan sillä, että pitää puolustaa tarkasti. Katsotaan, mitä DJ Lauri sanoo. Aha, kato heti. Heti alkaa ajanpelu, kyllä. Ja mä tiedän, että Django menee musta ohitte heittämällä, jos mä annan sille yhtään tilaa. Näin. Tässä tuli nyt tämmönen puolustusharjoitus ihan selvästikin. Joo, siellä soi ensimmäinen. Oli arvattavissa, että tämä saattaa olla vähän mollivoittona. Maalintekoharjoittelua. No niin, nyt mennään. Kato täältä. Ensin blokataan vähän noin. Ja päin suoraan. Mä kato sieltä. Kyllä vanha rauhassa se tulee. Se. Oi perhana. No hyvä, että sekään ei ihan aina osu. Kato, yritin tuosta nokkelasti mennä ohitte. En päässyt. Mä oon kyllä ihan nyt jaloissa tässä. Eikä toi yritin heittämällä ohittaa, mutta kyllä vanha tietää. Se tietää näin. Tämä mies on puolustunut niin kauan kuin minä muistin. Se oli Justice se joukkue, missä me ollaan pelattu Djangon kanssa yhtä aikaa aikana. Se oli kova joukkue. Jätkät pelasivat oikeasti tosi hyvin välillä. Ei, huono harhautus. No nyt mennään. Rauhassa. Nyt mennään. Ei mennä. Kyllä se on kartalla. Mä tykkään Djangon pelityylistä, se
Ja se ei pakosta ole kaikkein nopea reaktio jätkä, mutta... Aa, tommosia maaleja. Okei, kokeillaan, jos päästään läpi, niin tehdään samanlainen. Mä tykkään Django pelityylistä sen takia, että se ei hätäile. Se on yleisesti ottaen tosi rauhallinen. Se tietää kyllä aina, mitä se tekee. Se, että onnistuuko se aina, se on sitten eri asia. Toisin kuin minä ei useimmiten tiedä edes, mitä mä teen. Joo. Tässä se maalintaikoharjoitukset nyt on. No nyt nähdään ainakin, mitä Django tekee maaleja. Mä muistan, se oli kerran... Oho, voi voi. No ei sekään näköjään ihan aina osu. Se on ihan hyvä. En mä tällä tavalla pääse sitä ohi. Ei mitenkään päin. Mutta tuodaan paine tänne sen pää. Joo, kato näin. Vanha kettu. Se tietää, mitä se tekee. Enkä saanut blokattua taaskaan vetoa. Nyt otetaan rauhassa. Nyt lähdetään semmoiseen viputukseen, ettei mitään rajaa. Randomi on syylypeäkin. Ei menty läpi tosta. Kyllä tavoitteena on, että päästään vielä kerran. Oho! Ovella. Tosi hieno. Joo. Nyt. Oho! Kato! Punaviiva yli. Selkeästi. Nyt ollaan huonossa asemassa. He scores! Mitä? Älä tee maalia. Kiitoksia. Maltilla mennään. Se oli vahinko. Kattokaa, se seuraa tosi mahtavasti. Nyt mennään ohi. Heittämään. Kato, blokkaa tosta. Ei blokannut, yllättävän. Olisin itse tuossa ottanut miehen kiinni. Mä päästän sen koko ajan. No, 4-0. Hyvältä näyttää. Keskitytään pelaamiseen. Nyt, kiekko. Ei, kato. Taas veti toloppaan. Kää se. Toloppaan. Oho! Oi. Toloppaan. Se on kyllä tosi mahtavasti. Se täytyy antaa kyllä. Tässä on nyt hyvä, se hyvä puoli, että... Oho! Joo, tämä on ihan selvästi paras kolmesta. Django! His name is Django! Ha! Ensin otetaan mies pois. Miehestä vähän tilaa. Ovelasti kiekko haltuun tuolta. Menetetään se. Ja sitten lähdetään puolustamaan. Tää tulee musta... Ei varmaan pitäisi päästä ihan noin paljon irti iholta. Joo, tästä tulee laukka. Ja maali. Tässä nähdään nyt samalla, kuinka niitä maaleja oikein tehdään. Olisi mahtavaa nähdä myöskin Djangon kursori. Minkälaista liikettä se tekee, koska mä luulen, että sen liikkeet on oikeasti aika rauhallisia. Olisi pitänyt katsoa vähän näitä, kuinka monta torjuntaa Norosella oli viime erässä, koska se otti aika monta kiekkoa kiinni. Perhana. Kerkis vielä väliin. Ajattelin, että olisin tuosta voimalla. No, hyvä. No niin, hyvä, että menetti. Oli vähän tavallaan niin kuin paineita. Oi. Ei taaskin. Aika helpolla ne tulee annettua kiekot kyllä. Joo, hyökkää sarjoittelua. Näin niitä maaleja tehdään. Joo, sitä ei mennä nopeita. Tilaa ei ole kyllä yhteen. Jos mä hiastan tällä tavalla, niin se on ihan itsestäänselvä asia, että mä pääsen ohittamaan sitä. Joo, ei pysty kiertämään tolleen jongoon. Toi maali mun pitää opetella toi nyt. Oho, aah! Tyhmän näköinen maali, että ihan pakko opetella tekemään. Joo, ei mennä tonne. Tämä ei pitäisi mennä tämmöisiin yksinkertaisiin harjoituksiin. Hei, kokeillaan se oikea nappi pohja. Oi! Ei ollut hyvä. Pitäisi opetella käyttämään tuota oikeaa nappia. Mailan käsittelyä, eikö kiekon käsittelyä mailalle? Kanssa voisi olla jalotaito, mä oon nähnyt muutamia semmosia vakiomaaleja, mitä ne tekee tuolla aina. Paras kolmesta. No. Näyttää aika voimakkaasti siltä, että ei tarvitse sitä kolmatta peliä pelata. Jolla tää, ei. Mä saan siltä edes kiekkoa pois, joo, luistellaan peräkkäin tällä. No nyt, ei. Mä luulen, että tähän olisi pitänyt ottaa joku semmoinen pelaaja, joka ei osaa ihan hyvin hallita tätä kiekkoa. Tämä kulmapelaaminenkin mulla on semmoista, mitä pitäisi oikeasti reenata aika paljon.
Mä en jostakin syystä uskalla mennä yhtään päälle. No, sama homma kun mä pelaan sählyä. Mä en uskalla koskaan mennä kulmista hakemaan. Mä annan kiekko tai pallo aina eholliselle näin nelinolla. Joo. Tällä tavalla mä en tuu ikinä pääsemään ohittaa sitä näin. Mutta näin. Oho, haha, kikka. Jumaklavit. Nyt kokeillaan sitä vetoa. Tosta. Joo, nyt oli. Menisin tähän tosi ovelan kikan. Joo! Kikka. Nyt. Ei. Tämä on kyllä ihan onneton tätä. Tässä se 5-0, niin tässä. Tämän nöyryyttävän tappion jälkeen on käynyt selväksi, että on huomattavasti parannettavaa vielä. Django päätti, että 2 erää riittää. Se voitti paras 3:sta, niin kuin sovittiin. Nyt se lupasi mennä AP, ja minä menen katsomaan. Djangon kanssa sama. Djangon kanssa. Ei. Tämä on niin kuin tässä tältä erää. Seuraavaan kertaan. Katsotaan, mitä keksitään. Bring it on.